No Pirkko täs, terve! Nyt minä olen tärkeä asia liikenteessä, koska minä kerron nyt siitä, että miten ehkäistään erinäisiä asioita. Minä kerron siitä, että miten ehkäistään tietyistä syistä johtuvaa virtsan kirvelyä. Sitten minä kerron, että miten ehkäistään tietyistä syistä johtuvaa yöheräilyä. Ja sitten minä kerron myös, että miten sitten ehkäistään tietyistä syistä johtuvaa hermoilua ja sellaista huolta. Ja tänään minä sitten vähän enempi niinkö suuntaan tämän semmoisille vähän isommille ihmisille. En tarkoita niinku koko sillä lailla, vaan niinku ihan, ei sille ihan niinku lapsosille kuitenkaan. Tänään minä puhun vähän tämmöisistä aikuisten ilmapalloista. Ja tässä on, minä ajattelin, että minä vähän demonstroin, että miten näitä niitä käytetään. Ja minä tästä koitan saada tästä auki. Toki sen lähen ja minä arvasin tämän. Minulla on tässä, minä kannan minun käsilaukus mukaan tämmöisiä, kun ei koskaan tiedä milloin tarvitsee. Minä olen sanonut, että minä olen aika tämmöinen tekninen ihminen. Tästä minä nyt sitten tuo kato, kun läks nähtiin tuosta irti. No sitten, mietäs täältä löytyy nyt sitten tällainen aikuisten ilmapallo. Ja minä nyt tästä sitten tämän kanssa vähän näytän, että miten tämän kanssa niinku tehdään. Ja minä sitten minulla ei oikein ollut tässä mitään semmoista, jaha, kissa tipautti jotain tuolla. Ihan kivaa, kun se noin jaksaa leikki. Niin minulla ei ollut oikein sit mitään semmoista banaania tai kurkkua tai mitään sen mallista, mutta minä sit löysin tuolta siivouskomerosta tämmöisen mopin varreja. Ja minä ajattelin, että minä tähän niin demonstroin tämän. Että miten tää niinku käytetään? Oho, sehän tuolta näinkin vähän. Kato, mä en aika hyvästi. Aika pitkähän tää on. Tällä ei kuule kestää aika paljon kaikenlaista paukuttelua, että on hyvin ilmapalloja nää. Ja sit jos käypi sillä lailla, että joku pienempi huomaa, että tämmöisten kanssa pelataan, niin tästä voi sit aina puhaltaa semmoisen. Ja leikkii sit sen kans niin se on sit tällai aika hyvä niinku siinkin mielessä. Sit jos nyt sit tulee ongelmia, ettei oikein osaa käyttää oikein tuo, niin voi tehdä aina niinku mie. Et ei sit ollenkaan niinku harrasta mitään semmoista niinku sellaista semmoista tietynlaista jumppaa. Että sekin toimii tosi hyvästi. Tulikin muuten mieleen, että minä voisin lähteä sauvakävelylle tästä saman tien. Moikka!